kesän pesä. Onko se valitsen siiven alla? Onko se kylmissä korkealla? Missä on kesän pesä? Ettepä arvaa, missä on kesän pesä? Onko se päivän kakkarassa? Apilan kukkien hunajassa? Missä on kesän pesä? Ettepä arvaa, missä on kesän pesä? Onko se kuun kainalossa, sulisen taivaan auringossa? Missä on kesän pesä? Että missä on kesän pesä, ja vaikka onkin kesäkuusi siirtynyt, niin vähän se kesän pesä vielä on kesä. Tervetuloa tänne kotkien kevätjuhlaan. Nyt ehtis tähän näin kuule aivan mahtavalle paikalle juhlaa. Tulehan Otso siitä yksi ala. Noin, ettitte tipu sieltä kukaan. Seuraavaksi saamme nauttia vähän nukketeatterin esityksistä. Satoi vettä. Sateen kaari nousi Tämä on
Eräänä yönä kirkas tähti tuikki taivaalla. Thank you.